Huomenta. Tielläpä sitä ollaan koirapuistossa. Huomu tuimma heti. Kavereihin kanssa. No mikä vittu siellä pärissä? Oho. Tuossahan sitä kysellä silloin tällöin aina, että minkä takia minä pystyn niinku kotona olemaan ja mitenkä minä pystyn niinku työttömänä olemaan, että minua ei pakoteta mihinkään kurssille tai sen kurssille tai johonkin vastaavaan, niin minäpäs kysyin, että minkäs takia minut pakotettais, että tuossa kesän allahan minä varmaan semmosen 80 työhakemusta löin vetämään. Tällä hetkelläkin mulla on työhakemuksia vetämässä. Tällä hetkellä mulla on koulutuksia vetämässä. Ja sitten kun minä työkkärissä asioin, niin minä lyön aina mustoon valakoselle. Ja työkkärihän näkyy, jos minä olen niihin palveluihin kautta hakenut sun muuta, niin minkäs helvetin takia ne pakottais minua johon. Niin. Että jos sinä itse oot aktiivinen ja haet töitä sun muuta, niin ei työkkäri sinua pakota mihinkään. Jotkut tuntuu olevan ihan pihalla näistä jutuista, että ei minkäänlaista tietoa niin kuin luulla. Semmoinen luulo on, että työkkäri pakottaa. Eihän työkkäri voi pakottaa niitä ja lyödä niitä pakkokurssille sun muut, jotka eivät tie asioille mitään. Mutta jos sinä haet, oot aktiivinen, niin paskat ne mihinkään pakota. Ja kun minä en itsekään, niin sitä resso. Siellä on hakemuksia ja ne vetelee siellä menemään ja en minä niistä resso sen kummasemmin. Ja sitten niihin piässä, jos ei piässä, niin ei piässä. Niin yksinkertaistahan se on. Enkä minä resso niin kuin elämästä muutenkaan, että niin kuin minä olen aikaisemmin sanonut, niin ei sillä ole mitään merkitystä, että onko mulla taskun pohjalla se 20 vai onko mulla tilillä miljoona, että kaikilla on pyjätepysäkki se 4 monttu tuossa muassa 2-3 metriä syvää, että sinne se piättyy jokkaisella se matka ja siinä vaiheessa sille ei ole mitään merkitystä, että mitä sinä oot tehnyt sun muuta. Nyt kuvaillaan tässä videoita ja tehdään vlogia ja huomenna saatetta olla jo töissä. Ei sitä tiedä ikinä, että nyt mennään päivä kerrallaan. Eikä mietitä mitään muuta. Sitten toinen asia, mistä mulle niinku laitetaan aina viestiä. Mistä pitää sanoa, niin on se kun mulla on yritys ollut. Niin Ensinnäkin PC-jokke, mikä on. Se on toiminimi. Tai itse asiassa se on aputoiminimi. Ja sitten mulla oli kivijalkamyymälä, joka on osakeyhtiö. PC Jokeilla. Ja sillä osakeyhtiöllä ei ole mitään tekemistä keskenään. Että minä tein joskus PC Jokkina. Ennen kuin minä ostin sen osakeyhtiö, niin minä tein PC Jokkina, niin alihankita hommia sille osakeyhtiölle. Ja Ja minähän en ole sitä osakeyhtiötä missään vaiheessa konkurssiin vienyt, vaan se on laitettu jäihin. Se nimi on siellä edelleen. Ja minä pystyisin vaikka tänä päivänä menemään lyömään sen nimen uudestaan ylös ja aloittamaan toiminnan. Ja toiseksi se on velaton. Velaton homma. Niin kun se on semmoista huua kuullut, että minä olen sen lopettanut. Ja sitten kun minä olen joskus sanonut, että siinä on liikevaihto ollut 2500 vuodessa, niin joku sanoi, että hän on kuullut, että minä olen sen 2500 lyönyt omaan taskuun ja lopettanut sen. Niin tässä se nähdään taas tämä tietämys. Tietämys, että kuvitteleeko nyt joku, että kun siinä on liikevaihto ollut 2500 vuodessa, niin joku on luullut, että se 2500 on siellä koko ajan jossain tilillä. Kun vuoden, jos on vuoden
liikevaihto ollut semmonen, niin joku luulee, että ne 2500 on jotkut jossain tilillä. Ja tuota, minä ne sieltä pystyn tunkasemaan omaa tasku ja lopettamaan toiminnan. Ja sitten on vaan muina miehenä, että näinkö joku kuvittelu, että se tapahtuu. Tällä nettimaailmassa niin nämä huhut ja nämä, niin on ne kyllä uskomatonta paskoa, ei voi muuta sanoa. Täällä se lauma menee. Joo, aamulla tuossa heti hyökkäs Facebookia sellainen, niin Antti Tuiskun joku kappale. Se on nyt alkanut, onko se jo alkanut se vain elämä? Varma syksyn merkki, vain elämää alakka ja itketään yhdessä ja syönään sisäfileet pihviä. Niin oli joku, että Antti Tuiskun nyt on hitti perkele. Kyllä on semmonen hitti kuuluma, että kun Antti Tuiskun vettää kuule hitiin, niin edelleenkään en kyllä kato yhtään jaksoa kyseistä sarjaa. On kyllä semmoista paskaa koko vaan elämää, että huh. On siitä jotta tuossa männy. Siinä on tommosia aaton tulinkin. Mitä vittuja ne laitetaan tuonne jonnekin ritiin tuonne ilmastointi tuohon. Mikä vittu se onkaan. Niin tuommosia kromijuttuja. Eurolla. Vain euro. Tämmösiä on mennyt ainakin nyt. Siinä on vetokeittiä ja 10 kappaletta nipuis. 4 ja muita on mennyt ainakin 3 pakettia. Mulla on näitäkin ihan vitu, se pitää tuon lisseen näitä. Lisseen vaan tuon näitä tehdä tuommosia nippuja. Niin niitä ne tuntuu ostamaan. Sitten tuolta ainakin ne yhdet housut mennyt ja jotta muita. Mikä on tämä? Sisters. Mikä vitun kirja se tämmönen on? Sisters. Eurolla se on Sisters. Tämän päivän tuotto on 35 euroa. Joo, siitä haettiin tuossa vähän potilalle puranata ja sehän oli tuota lintukosihin on paskantanut. Vitun pulut saatana. Ja sehän oli legendarinen pillupoliisivalokki. Heti meni pillupoliisivalo. Siinä on trafiikki ruvennut pöydässä käymään, kun on videolla näytetty pöyttä. Ja se itse asiassa sen pillupoliisivalo on ostanut joku vanhempi herrasmies kuulma. Että ei se voinut joku jonne vallo. Mitä vetoketjuja minä tosiaan vielä lisseen. Minä näytäkin. Ostin. Minä näitäkin joskus ostin hirmu nipuun. Tuossa sitten yksi pottukorapaita tuo mennö. Luita mulla on pari ollut, ne minä menin vittuun siellä. Nekin mennö heti. Näin. Nuo minä vien tänne vielä sinne kirpputorille. Joo, vittäpäs kävät tuossa R:llä. Salinta tuli just ja kävät R:llä mutka ja sitten lähtee kotiin päin. Eiköhän ne siinä ala päivän pätkät nyt olla tuossa läjässä. Joo, siitä lähti mönkiä pörpörr. Mönkiä pois. Eurolla voitin vielä 10. 10 tuolla pölikulmasta, elikkä 2,5 tuhannen pölyä vielä 10 tuli tuossa pelikotassa.